Sitä ei tarvitse palauttaa. Sitä oli taas Joo, se ei tosiaan hirveä joukkue. Onpa kivaa. Niin on, tosi kiva. Joo, me varmaan jäädään kanssa tästä tauolle tai jäädään. Joo. No, mulla on vielä niin helppo, mä sain tulokset kasaan. Niin. Jos saisit edes yhden vielä, niin sit meillä olisi 4, niin sit mä voisin 3 jättää niin. keväälle. Niinpä. Sitten olisi yli puolet hankittu. Niin, kyllä.